No niin, eli moro moi kaikille. Se on Santtu Alaviiva taas täällä. Uuden... Mä puhun sitten pois kohta. Miltä tuntuu, kun alkaa kesäloma? Kenet on jo? Kairasyyteen kysyy, miltä tuntuu, kun alkaa kesäloma? No itse asiassa kesäloma alkoi jo tässä videon kuvashetkellä. Tää on 2 viikkoa sitten mä kysyin näitä. Muilla vähän vanhoja jo, mutta miltä tuntuu, kun alkaa kesäloma? On se nyt ihan kiva, kun pääsee koulusta. Niin. Mennäänkö seuraava? Joo, mennään vaan seuraavaan. No Eeli 9732. Eeli 9732 kysyy. Meinaasitko Voittaa MM-kisat. No, mistä MM-kisoista tässä ylipäätään puhutaan? Jos tässä puhutaan salibändi ja MM-kisoista, niin no, kyllä itse asiassa, jos sinne tasolle päästään, niin kyllä mä uskon, että sit yrittää tää voittaa ne. Sen soit kyllä leikkaa pois. Täällä on kamerassa varmaan. Ja kato, kuuluu mennä tolleen. Joo. Mennäänkö seuraavaan? Joo. Kairas YT kysyy. Mikä on sun lempikouluaine? Kairas. Mikä mun lempiaine on? No, yksi on ainakin liikunta. Kyllä mä liikunnasta tykkään silleen niitä. Mikä tavalla. Ja Skyrasilta tosiaan, joo. Ja Skyrasilta tulee nyt useampi kysymys, niin kysyy ne putkeen ja vastaa niihin putkeen. On myös Skyrasilta. Mitä harrastat? Mitä mä harrastan? Jalkapalloa ja salibändiä. Jalkapalloa ja salibändiä. Aika kova. Turkoosi on aika hieno vaalea väri. Ja sit myös toi musta on kiva väri. No, haluatko sä sitten ei ollut enempää kysymyksiä? Täällä on kamerassa varmaan. Ja kato, kuuluu mennä tolleen. Joo. Mennäänkö seuraavaan? Joo. Kairas YT kysyy. Mikä on sun lempikouluaine? Kairas. Mikä mun lemmikouluaine on? No, yksi on ainakin liikunta. Kyllä mä liikunnasta tykkään silleen niitä. Mikä tavalla. Ja Skyrasilta tosiaan, joo. Ja Skyrasilta tulee nyt useampi kysymys, niin kysyy ne putkeen ja vastaa niihin putkeen. On myös Skyrasilta. Mitä harrastat? Mitä mä harrastan? Jalkapalloa ja salibändiä. Jalkapalloa ja salibändiä. Aika kova. Sitten. Kairosiltakin tulee Ja yhteys. sitten lisäksi Kairasilta. Ja milloin sinulla koulu alkaa? Milloin mulla alkaa koulu? 8.30 ja sit välillä alkaa 9.30. Sellaiset ajat ne aika tavalla. Mä voin sanoa samalla aikalla. Vaikka maanantai, se on 9.30. Maanantai 9.30. Mä voin sanoa, että koska ne päättyy, ettei tiedä. Ettei oo silleen. Tuolla voi laulaa. Sitten, no ihan sama, ei siinä väliä oo. Sitten mikä on sun lempiruoka? Ja voidaan ottaa kouluruoka myös, jos Kairas kysyy. Otetaan lempiruokaa, niin otetaan kouluruoasta. Eli lempikouluruoka. Ehkä pinaattileiput. Normaalisti. Pizza. Sitten on Bloxfordil. Bloxford YT kysyy. Minkä ikäinen oot? Minkä ikäinen oot? Mä en kerro tarkkaa ikää. Mä sanon, että mä oon alakoulussa. No, varmaan parempi salibändissä. 13-vuotiailla onkin. 100 euron GoPro vai? Joo, ja 1 500 euron GoPro itse asiassa tuolla kappaleina tuolla talossa sisällä.
et sit sulla oli GoPro ja... No itse asiassa tähän näin kysymykseen, miksi mä aloitin YouTuben, niin yksi syy on se, että mulla oli WhatsApp-kanava, jota mä olin tehnyt vuoden. Sitten toinen syy on myös se, kun mä kävin Tubegonissa, niin siinä mä ajattelin, että olisi ehkä kivakin aloittaa tubettaminen. Siitä tuli myös... Oliko sulla hyvä. kanava jo ennen kuin me käytiin silloin? Ei ollut ennen kuin käytiin Tubegonissa YouTube-kanavaa. Ja. Mulla ei ollut edes omaa YouTube-keittäjää ennen sitä. Ja. Vaan mä käytin niinku vieraskäyttäjää aika tavalla. Ja sitten joten mä käytin. Joo, mitä oli. Ja sitten niin, myös yksi, minkä takia mä aloitin tubettamisen, niin oli se, että pari mun kaverillakin oli oma kanava ja niin. Joo. Niin. Sen takia. Kuka niinkun, millaisissa kommenteissa niinkun, onks ne sit semmosia, tiiäks, et hyvä video ja tälleen, vai onks ne niinku semmosia, että oot paras kanava ja tällaisia, vai arvostaks sä niinku kaikki? Ihan kaikki. Kommentteja tai semmosia. Ihan kaikki kommentit on ihan kivoja, että tulee niin. Et semmosetkin, et sanotaan, että mitä vois parantaa, mut ei niinkun, ei sanota, että en tykännyt niinkun silleen pahasti. Arvostatko sä myös niitä? Joo, ihan kaikki kommentteja mä arvostan. Ihan kaikki kommentit on ihan. No, mulla on vielä tähän videolle yksi kysymys. Yksi kysymys vielä tulee. Haluatteko te, että pistäkää tähän like tai kommentoikaa, jos haluatte minicrossin esittelyvideo. Like ja kommentoikaa. Jotta saa 5 likää. Jos tämä video saa 10 tykkäystä. Ei 10. Jos tämä video saa 10 tykkäystä, niin me tehdään minicrossin esittelyvideo. Tosiaan. Se on näkynyt parille mun videolla. Ja me voidaan tehdä siitä esittelyvideo, jos ei saada 10 tykkäystä tähän videoon. Joo, ja tämän videon jälkeen sit tulee. Ja... Ihan mun naamakin ja kaikkea, mutta tulee sit varmaan. Mä pistän sen pois. Joo. Mutta tää video oli tosiaan tässä. Kommentoikaa, jos teillä tulee jotain kysymyksiä mieleen. Uusia Q&A-videoitakin tulee jossain kohtaa. Ja niin. Sitten tykätkää videosta ja tilatkaa kanava ja pistäkää kello päälle niin, että missä tulevia videoita. Ja se olisi ensi video ja siihen asti se olisi moro.